No niin, me ollaan täällä Porvoon radalla Knapesta nimisellä tasoristeyksellä. Odotetaan oikeastaan päivän vikaa junaa ja ajattelin tehdä tämmöisen auton esittelyvideon. Meillä on kuvausautona Skodan sähköauto, Skoda Enyaq. Ja katsotaan mitä täältä löytyy. Eli tässä nyt ovessa heti evästä vähän, parkkikiekko. Sitten täällä on tää mun gimbalin pussi. Sitten meillä on tässä keskikonsolissa on laturit, tuolla on myös toi langaton lataus. Sitten tässä on juotavaa, erilaisia tämmösiä lätkiä tonne noihin eri firmojen sähköpistokkeisiin. On Virran laturi ja K-latausta ja Helenia ja tällaista ja Fortumia. Sitten tänne sisälle voisi laittaa periaatteessa vaikka sateenvarjot tai jos tulisi jotain tarvetta, siellä ei nyt ole mitään. Sitten kun mennään tähän taakse, heti kun hypätään kuvauspaikalle, niin mä hyppään tänne taakse. Otan täältä sitten tarvittavat. Mulla on monesti tää gimbali tässä jossain ja sitten täällä on näitä takkeja. Elikkä mulla on tossa tommonen takki, kaverilla on tossa semmoinen vähän järeempi. Sitten täällä on mun reppu, missä on kaikkea ylimääräistä tavaraa. Tästä ei ole tullut kauheasti käytettyä matkan aikana mitään. Nämä on sitten majoituspaikalle vaihtovaatteita ja hygieniatarvikkeet ja läppärit ja sun muut kuulokkeet ja tämmöistä. Siellä on GoPro myös, sen kanssa mä kuvasin tänään jotain konstaa. Sitten meillä on tässä noin mikit. Nämä on tässä pehmeällä alustalla, että ne ei tarvitse tuolla takaluukussa olla irrallaan tai mitään. Niin nämä on sitten helppo napata tästä. Sitten meillä on roskapussia tuolla. Ja toista roskapussia tuossa varovilla ja sitten tuossa jotain eväitä tuolla pussissa. Sitten täältä takaluukusta löytyy. Kun hypätään kuvauspaikalle, niin me otetaan tästä, mä otan tämän jalustan täältä ja sitten viritän sen kuvauspaikalle ja kaveri ottaa sitten tuon videokameran tuosta takapenkiltä. Täällä meillä on sitten stillikamera, jos tarvii ottaa stillkuvia, niin sitten tämän kanssa. Tätä on nyt tällä reissulla ihan pari kertaa käytetty. Siellä on 1D X Mark 3 on toi kameran runko, sitten siinä on kaksi linssiä nyt mukana tällä kertaa on toi 70-200 millinen Canonin teleputki. Ja sitten me otettiin tämmönen laajis linssi 16-35 milliä tällä kertaa, koska piti saada jostain rautatierakennuksista kuvia, niin toi tommonen aika laaja linssi toimii sit siihen hyvin. Normaalisti ehkä 50 millinen kiinteä olisi vähän parempi noihin junakuviin. Mutta sitä ei nyt kauheasti ole tullut käytettyä, mutta jotain rakennuksia ja muita vaihtotöitä on tullut sen kanssa kuvattua. Sitten meillä on tässä tuo mikkijalka, eli ehkä puolella kerroista käytetään myöskin ulkoisia mikkejä, niin sitten viritetään tämä mikkijalusta niille, ja tämä on tosiaan sitten toi jalusta sitten tuolle kameralle, nämä on molemmat Manfrotton jalustoita. Sitten kun mennään tänne takapenkille, niin kaveri nappaa täältä aina tämän XF:n, sit kun ollaan kuvauspaikalla. Eli täällä on meidän videokamera Canonin XF605, tämmönen. Tää menee tuohon jalustalle sit näppärästi, siellä on valmiina ton jalusta kiinnike pohjassa. Ja tässä on sit ulkoinen näyttö, eli sit useimmissa paikoissa, kun jos tää jalusta on korkealle nostettu tai sitten jos paistaa aurinko, niin sit käytetään ulkoista näyttöä, niin näkee vähän paremmin. Se on myös isompi kuin tää Canonin oma näyttö tässä. Mutta tää on myöskin sit ihan ok. Tää ei kestä vettä, tää ulkoinen näyttö, että se on ainoa miinuspuoli. Sitten täällä on tarviketta siihen videokameralle. On jotain perusnenäliinoista on erikseen tietty puhdistusliinat ja tämmöset, että on paineilmaa tuossa pullossa. Ja sitten on laturit ja varaakkuja ja muita tuohon videokameraan. Ja sitten on sateenvarjo, on nyt kyllä sateinen viikonloppu. Mulla on sadeviitta myös tuolla erikseen repussa. Ja sitten tuossa on vielä kaverin reppu. Siellä on kaikkea muuta hänen tavaroit sitten. Mutta tämmönen